Tule. Joo, mä otin vaan Raipan mukaan. Noniin, sit mennään. Älä hakkaa mun ovea. No sori. Minne mä vien tän hevosen? Vie se vaikka tohon, tohon Lantalan viereiseen karsinaan. Mun hevonen ei kyllä mihinkään Lantalan viereen mene. No, kyllä Kristo pärjää ulkona. Se voi mennä tähän. No okei, edes vähän parempi. Vilma, minä lähden nyt. No okei, mä käyn hakemaan ne varusteet ensin. Vitsin, Raippa! Noi. Vilma, mun on pakko lähteä nyt töihin. Eli moikka kaikki leiriläiset, nyt otetaan pieni nimikierros. Eli minä olen Reetta ja minä olen tänään teidän leiripitäjä. Minä olen Aada ja minä olen teidän leiriavustaja. Minä olen Olivia ja olen teidän leiriavustaja tänään. Eli nyt voitte kertoa siis iän ja nimen ja mitä toivotte leirihevoseksi. Mä oon Sonja ja mä en tarvi leirihevosta, koska... Hiljaa, Kuki. Ja mulla on siis oma hevonen tällä tallilla. Ja mä oon 17, mä oon Leenan isosisko. Mä oon Leena, mä oon tuon pikkusisko ja mä toivon leirihevoseksi. Ai niin, ja mä oon 13, mä toivon leirihevoseksi mun hoitohevosta, Lilliä tai Fasua. Mä oon siis Vilma ja mulla on tosiaan oma hevonen tossa mun takana. Eli joo, mä en tarvi mitään leirihevosta. Ja mä oon siis 16 ja mulla on oma hevonen. Ja me ollaan sit varmaan ainakin meidän tallin parhaita ratsastajia. Mä oon Jenni ja mä oon 17 kanssa. Ja mä toivon mun leirihevoseksi mun vuokrahevosta Reinoa tai mun hoitohevosta Rosea, mutta eniten Reinoa. Mä lupasinkin sulle jo Reinon, koska mä oon Reinon omistaja. Mennäänpäs nyt leirikämpälle. Mennään samaan huoneeseen, joo tietty! Ja mulle jäi tylsin sänky. Kiva. Mä oon sun kanssa samassa huoneessa. Mäkin taidan tästä lähteä, tuu sitten perässä. Joo, mä tuun ihan kohta. Mä laitan vielä tosta noin varusteet ja tällaiset kuntoon, kun on kuitenkin sitten huomenna se tunti. Miksiköhän Vilma otti Raipan? No. Iltapalalle! Ota muakin. Mä ajattelin, että Vilma ja Sonja olisi tullut jo nyt, mutta ne taitaa olla vielä yläkerrassa. Mä käyn hakemassa. Tulkas teki iltapalalle. Mulla olikin jo ihan hirveä nälkä. No voi vitsit. Ai. Reinolla ei siis voi nyt ratsastaa, kun sillä on jalka paketissa. No voi vitsit. No niin, eli nyt siis leirihevoset. Ja Jenni saa, koska Reino ei nyt oo, niin Jenni saa Lumin
Ja sitten Leena saa Lillin. Jes, kiitti ruoasta. Mä menen eka suihkuun. Ai niin, tänne. Pyyhen mukaan. Aha, sori, sattuko? No mitäpä luulet? Avatkaa! Et pääse! No mä haluan suihkuun. Jos et lyö, niin pääset. Mä menen jo nukkumaan. Mä menen suihkuun. Mä en mene nyt suihkuun, että mä menen jo nukkumaan. Mä